Se on Vespa tässä, morjes. Ei ole tullut video pitkään aikaan, tosiaan mä vedin tuon yhden livestreamin vaan nopeasti ja silloinkin oli kipenä, mutta tosiaan on tässä ollut nyt sitten joku, en ole laskenut päiviä, mutta 8-10 päivää kipenä, et oli varmaan 7 päivää kuumeensa ja sitten ollut nyt pari, 3 päivää köhässä sitten sen jälkeen ja niin edespäin, jotain tällaista, vaput meni ohi ja niin edespäin. Nyt on tullut kuitenkin mielenkiintoisia kysymyksiä ja olo on nyt vähän parempi ja sillä, että kuumet on laskenut, niin mielelläni vastailen sitten kysymyksiin, mitä nyt tuossa esitettiin, ja ajattelin tehdä ihan oman videon näistä. Koska nämä tuntuu sille ajankohtaisilta porukka, mitkä on pitemmän aikaa seurannut mun videoita, niin ehkä tietää osittain näistä ja on käsitellyt, mutta uusille ainakin sit uutta, ja on tässä ehkä muillekin vähän. Eli Rocky oli laittanut viestiä, että laitoin ihan e-mailia asiasta, kun on kiinnostanut jo pienestä asti nämä niin sanotut UFO-asiat. Onko heitä kysymysmerkki, missä ja tulevatko koskaan näyttäytymään, mutta YouTubesta videoitasi katseltaessa, varsinkin mitä UFO-tuotannot, herää vain lisää kysymyksiä. Mielenkiintoista on. Silloin aina kun oppii lisää, aina tulee uusia kysymyksiä. Miten ja ketkä voivat olla yhteydessä heihin, kysymysmerkki. Puhut kanavoinnista, mitä tämä käytännössä on ja ketkä voivat sitä harjoittaa. Okei, ja sä vähän itse vastasitkin tuolta, että oot miettinyt, onko heitä olemassa, ja sitten oot katsonut mun videoita, tullut lisää vaan kysymyksiä tälleen siinä. Ja kysyit sitten multa, että miten ja ketkä voivat olla yhteydessä heihin, ja mitä tämä kanavointi sitten on. Lyhyesti sanottuna ihan jokainen voi olla heihin yhteydessä. Ja jokainen. Ja kanavoinnilla pystyy olla. Lyhyesti selitettynä kanavointi on sitä, että luodaan itselleen yhteyden, sellainen tila, että sä otat vastaanottavainen tila. Eli radiot toimitetaan tuolla radiomastona. Eli sitä voi kutsua telepatiaksi, sitä voi kutsua kanavoinniksi, sitä voi kutsua vastaanottamiseksi, sitä voi kutsua miksi haluaa. Mutta lähinnä se on sitä, että niin kuin mulla ainakin, mä meditoin, mä rauhoitan mieleni ja sitten mä otan vastaan. Ja siinä on sitten vähän semmoinen juttu, jokainen voi tehdä se, mutta siinä on pientä harjoittelua siinä, että oppii erottelemaan ne oman ekon ajatukset tai omat ajatukset siitä viestistä, mikä tulee. Koska se viesti tuntuu aika samalta. Niin se, että mitä sä erottelet sen, että hei, nyt onkin semmoista informaatiota, mitä itse ei ole. Niin sun pitää pyrkiä itse siirtyä aluksi sivuun ja sitten vastaanottaa. Ja sitten se, mitä sen kanavoinnin tekee, niin siinä on eri juttuja. Eli jotkut on sillä tavalla, että se viesti, se niin kuin puhuu ne viestit läpi. Eli jos mulla tulee viesti, niin mä puhun ne esimerkiksi läpi. Tai se voi tuntua siltä, että se toinen on entiteetti puhuu sun kautta, mutta sä oot siinä kuitenkin siinä koko ajan siinä se työkalu, yhteishenkilö. Ja mitä, siinä ei tarvitse pelätä mitään, mitä ei tapahdu sun, kaikki tapahtuu vaan sun vapaan tahdon kautta. Eli sellaisia viestejä ei esimerkiksi voi tulla, mitä sä et ole valmis vastaanottamaan. Ja sä voit siihen laittaa erilaiset suojelukset, sit, jos jännittää nämä asiat. Jos jännittää nämä asiat, niin voi laittaa erilaisia suojauksia, että laittaa semmoisen valokupla itsensä ympärille, kuvittelee tai pyytää vaikka Jeesusta suojaksi tai jotain omaa henkiopasta tai enkeleitä. On erilaisia juttuja ja se voi niin kuin toimia tietynlaisena luottamuksen tekijänä siinä, koska silloin kun sä olet pelkotilassa, se kanavointi ei toimi. Jos sä pelkäät, älä kanavoi. Jos sua jännittää, älä kanavoi. Ja jos sä aloitat silleen, että sua jännittää ja sit sä oot, kun jännittää, niin mä voin kanavoida, niin ei se tarkoita sitäkään. Vaan se tarkoittaa sitä, että sä voit niin kuin sit, jos sä huomaat, että sä jännität, niin päästät siitä jännityksestä irti. Palata itse semmoiseen turvalliseen, hyvään, lempeeseen, mukavaan rakkauden olotilaan. Koska silloin, kun sä nostat sun värähtelyt korkeammalle, silloin sä pystyt vastaanottamaan myös korkeampaa just viestiä. Sä pystyt olemaan yhteydessä sun henkioppaan, sä pystyt olemaan yhteydessä avaruustyyppeihin, avaruuskavereihin, sä pystyt olemaan yhteydessä sun omaan sisimpään itseesi, sä pystyt olemaan yhteydessä sun rinnakkaistodellisuus itseesi, mihin tahansa. Siinä on hyvä kanavoidessa sit ohjata se intentio, että mitä sä haluat tänään kanavoida. Mulla monesti on silleen, että okei, mä nyt otan vapaan, täällä on niinku vapaa viesti, täällä on kutsukortti nyt päällä. Väliin mä sanon, että okei, mä haluan Plejadilla siihen yhteen. Eli sen voi itse määritellä, mitä sen haluaa. Ja mulla se on tosiaan tolla tavalla sitten, tai sitten monesti nukkumaan mennessä, mikä on tää yksi tapa olla yhteydessä. Ei tarvitse olla kanavointia välttämättä. Ja tavallaan kaikki on kanavointia, myös nukkuminenkin tavallaan kanavointia, mutta mä määrittelen sen tuolle, että se on niin kuin se meditaatiokanavointi on vähän eri.
Mutta nukkumamielessä sä voit myös sit pyytää, että okei, nyt kun mä oon ihan, niin kun menet siihen valmiiksi sillä ja tota sillä, että sä oot kohta melkein nukahtamaan, sä oot siellä. Mä haluan tänään nyt yöllä saada yhteen ja sitten määrittää, mihin sä haluat. Sirius Laisin, Blairis Laisin, niin edespäin. Ja sä voit määrittää, okei, mä haluan turvallisen, mukavan yhteyden Blairin Laisiin. Kertokaa mulle jotain, näyttäkää mulle jotain. Ja sitten niin yleensä joko sinä yönä tulee tai sitten seuraava yönä tulee tälleen. Se intentio on se tärkein siinä. Eli se halu ja pyrkimys siihen yhteyteen. Ei siinä tarvita mitään muuta, se on kaikista tärkeä. Ei tarvita mitään poppaiskonsteja. Ei tarvitse olla hyvä esimerkiksi meritoimankaan. Riittää, että niin kuin, vähän tyhjentää mieltä ja pyytää viesti. Jos ei halua sitä meritointia, sitä tämmöistä, niin voi sen unen kautta hoitaa se myös. Sitten jollain on se, että ne rupeaa kirjoittaa sitten. Eli automaattikirjoitus on yksi kalvointitapa myös. Ja mulla on Etsyssä muuten tähän liittyen, jos haluaa enemmän informaatiota tässä, miten tämä homma toimii, semmoisen syvemmällisen oppaan, mikä on aika tiivis paketti, niin tuolla alhaalla on linkki mun Etsy-kauppaan. Siellä se maksaa, se 3,90 vai 4,90 on toi digitaalinen opas. PDF-opas siihen. Eli tosi, se on niinku, jokaisella on varaa siihen, jos kiinnostaa tämä homma. Toinen tapa sitten sen saa, jos haluaa enemmän kiinnostaa avaruusjutut, niin tietysti voi löytyä SKL-jäseneksi, koska SKL-jäsenet saa myös sen kalvointioppaan sitten. Mä en muista, kuulisiko se vaan kunniajäsenille vai molemmille. Mutta joka tapauksessa, kyse mun mielestä kuuluu molemmille, vaan perusjäsenille ja kunniajäsenille molemmille, niin jäsenet saa myös sen, eli sitten pystyy katsoa sivuja kautta sen oppaan. Et se on, siinä tulee heti, siinä kuuluu paljon muita tietoja, että tiedätte nämä jutut. Mitäs muita täällä on kysytty? Hän sitten jatkaa tuossa. Itse uskon, että jotain on tuolla kaukana ja ehkä lähelläkin avaruudessa. Mutta sen verran skeptikko olen, että pitäisi itse kokea jotain sellaista, mikä selventäisi nämä asiat. Kanavointi on hyvä aloitus siihen. Ja sitten vastaanotat vaan sitä tietoa, mitä sieltä tulee. On se kuin tyhmä tahansa. Kun sä oot hyvissä värähtelyissä, sä tunnet sen mukavana sen jutun. Jos sä koet jotain negatiivista, niin sä voit keskeyttää sen koska vaan. Mutta pidä se positiivisena, äläkä itse vaikuta se viesti, vaan anna sen tulla sun läpi. Sä voit ottaa lyhyenä sen silleen, että sä voit sit kirjoittaa sen ylös, koska välineet ei muista. Tai sit sä voit pistää puhelimen nauhoittaa ja sit sä puhut sen viestin läpi. Ja sitten kun sä tuut sit kanavoista pois, niin sä voit kuunnella sit sen koko viestin, koska sitä ei välttämättä muista, niin se kantsi nauhoittaa. Orat, mutta se niin, itse uskon, että jotain on tuolla kaukana ja ehkä lähelläkin avaruudessa, mutta sen verran skeptikko olen, että pitäisi itse kokea jotain sellaista, mikä selventäisi nämä asiat. Se on aina kuin itse kokee, niin mäkin olin kauan sen etsiä, mä olin silleen, että mä haluan uskoa, sit oli, mä uskon ja sit mä tiedän nykyään, mä tiedän. Mulla on sen verran omia kokemuksia, mulla on sen verran todisteita, mitä mä olen myös tuossa webinaarissa käynyt läpi, että olen voinut todistaa itselleni, että kyllä on ihan DNA-todisteet lähtien. Sitten on eri lajeja yömässä ja ihmisiä on käynyt aluksilla, mutta onko kukaan siellä fyysisesti vai tapahtuuko kaikki unissa? Tämä on hyvä juttu. Kyllä fyysisesti käy porukat siellä. Kyllä unissa voidaan käydä, eli sun tietoisuus voidaan siirtää. Muuntuneissa tietoisuuden tiloissa myös, eli sut laitetaan transsiin. Mulla näistä kaikista on kokemuksia. Aluksella mä en ole fyysisesti tietoisesti käynyt. Tai se on vaikea sanoa, jos sä, niin kun sun keho viedään sinne. Tai kun sä et tiedä vielä, sun keho vai tietoisuus. Mutta mä sanoisin, että keho on viety ehkä silloin alussa, kun mut vietiin sinne auringon eteen. Mutta sitten nää, kun menee nukkumaan ja sitten niinku on siellä ja sitten niinku herään, niin se on eri juttu. Mutta se, kun se alkaa se kokemus sun huoneesta ja muuta, niin sä tiedät, että hei, nyt mennään, tiedätkö? Mutta mä en voinut todistaa itselleen sitä, että oliko mun keho vai oliko se pelkkä tietoisuus, mikä siellä oli. Mutta sillä ei ole mitään väliä, koska se kokemus on aito itsessään. Ja se, kun mä näin auringon, mä olin auringon edessä avaruudella, kun mun vietiin ikkunalla, oliko sillä vähän jousti, sitten vietiin uudestaan, niin se oli aidonta, mitä mä oon koskaan nähnyt. Se oli aidonta, mitä mä oon koskaan nähnyt. Ja sitten näissä yleensä, kun on tää tie, on tämmönen totuuden etsijä, niin sitten hän on skeptinen näistä ja muuta. Ja, mutta sitten kun tulee asioita, mitä ei ole aikaisemmin kuullut, ei ole tiennyt, ja sitten selvii, niin kuin tossakin, siinä tuli sellaisia purkauksia, fum fum. Ei mä ollut edes kuullut sellaista sanaa kuin aurinkopurkaus silloin vielä, kun mulla alkoi näin. Mä en tiedä, että semmoisia on edes. En ollut katsonut mitään dokkaria auringosta ja muuta, ja ei silleen hirveästi kiinnostanut. Niin tuossa näkyy semmoisia fum-fum-juttuja, että mitä nämä on. Sitten menin googlettaja auringosta kuvia.
Ja sitten tuli niitä normien kuvia. Sitten tuli semmoista, että hei, täällä on tämmöisiä purkauksia, mitä mä näin. Eli noi niin kuin pystyy sitten, niillä pystyy sitten itselle todistamaan myös, että se on totta. Mutta ei tossa, ei kato, aika jääräpää tossakin oli heti alussa. Mä sitten, okei, mä uskon, mä tiedän, mutta mä en uskaltanut ottaa vielä sitä niin kuin linjaa silloin vielä. Että se vei tosta niin kuin monta vuotta ennen kuin mä pystyin itselleen hyväksyä sen, että se on totta. Että avaruudessa on elämää. Noita kokemuksia alkoi kertyä. Ja silti mä vielä välillä skeptisesti ajattelen. Aina mä palaan välillä, että onko mä nyt ihan tervejärkinä kuitenkaan. Että mitä jos mua onkin huijattu jotenkin tässä. Niin aina välillä palaa miettiä sitäkin. Mutta tähän, että onko niinku fyysisesti käyty ja muuta, niin on ihan fyysisesti. Elena Dana muun muassa on käynyt. Ja Alex Collier on ihan fyysisesti käynyt näillä aluksilla. Anteeksi. Pienetkin. Alex Collier, olikohan se pisin aika, oliko se 90 päivää vai mitä se oli siellä putkeen aluksella. Ja se oli andromedalaisten alus, mä muistan sen aluksen nimeä, mutta Elena Dana oli sitten ollut Excelsiorilla, mä muistan, onko se sitten se on varmaan Galaktisen liiton alus sitten, se ei ole niinku minkään yhden lajin. Mut joo, tämmösiä. Ja sitten, mutta on kukaan siellä fyysisesti tapahtumakunnassa, me ei näin sitä unista tiedä, mikä on totta. Niin, ja unetkin on myös, sun tietoisuus on niissä, tääkin on yhdenlainen uni. Unet, mitä sä näet, niin mitä jos ne onkin klippejä entisistä elämistä? Mitä jos ne onkin kokemuksia toisista kehoista? Mitä jos ne onkin tulevaisuutta? Mitä jos ne onkin menneisyyttä? Mitä jos ne onkin, tiedäksä? Koska tässä tää on niinku fyysistä, on todellista tälle tässä hetkessä. Että niinku, tää on nyt totta, kun tää on mulle totta. Että unimaailma on se unimaailma. Mut sit kun mä oon ollut unessa, ja mä oon tiennyt, että mä oon nähnyt unta, mä oon tiennyt, että mä oon Vesa Äijälä Turusta. Mä oon sanonut siinä unessa, mä tiedän, että mä oon Vesa Äijälä Turusta, mut siinä se uni on tuntunut aidommalta, kuin se muisto sieltä, tiiäks. Sama kuin sä muistelet sun menneisyyttä, niin sun menneisyys ei se ole tässä. Mun menneisyys on, mä en voi todistaa sitä menneisyyttä, mä oon, että se on vaan mun muistoja tämmösiä. Ei se on niinku, se ei tavallaan todellista menneisyys. Niin samalla tavalla tuossa unessa, se oli samalla tavalla mietitty Vesa Äijälä keho. Täällä Turussa on sama kuin menneisyys, koska silloin mun tietoisuus oli siellä. Ja mulla on, mä uskon, että ne on muistoja entistä elämistä, ainakin osa unista. Osa on semmosia, että sun aivot järjestelee paljukoita ja muuta ja suunnittelee tulevaisuutta. Ne on semmoiset paikat vaihtuu nopeasti ja kaikkea ei ole. Niin se ei ole semmoista järkevää juttua. Mutta missä on semmoinen järkevämpi tarina ja selkeämpi ja visuaalisempi ja jää paremmin mieleen, niin ne on niitä visioita menneistä elämistä. Mulla on muun muassa noista egyptielämistä useampi. Mä oon niistä kertonut. Mut joo, tämmönen. Ja jos tulee jotain kysymyksiä, laittakaa videolle. Näitä tulee ehkä lisää jatkossa, kun tuolla keksit tälle videosarjalle joku nimi. Paljon tulossa nyt juttuja, kun tästä vähän tervehdyn vielä lisää, niin webinaarista tulee viimeinen osa, eli kolmas osa, jos et ole kattonut eka ja kakkososa, käykää katsomassa. Siellä on aika paljon todisteita jo avaruuselämästä. Kolmanteen osaan tulee lisää vielä todisteita ja sitten miksi me ollaan täällä. Se perehtyy ehkä, se enimmäkseen perehtyy siihen, että miksi me ollaan täällä. Mikä meidän tehtävä tällä planeetalla ihmiskehoissa. Mistä meidän tietoisuus on tullut, mitä meillä on täällä tekemässä. Ja mikä heidän tehtävä on täällä. Tai siellä täällä lähimaastossa. Miksi on meihin kontaktissa. Niin sit kerron siinä webinaarissa. Teetä lähden nyt sit taas tuottamaan lisää, sitä saa nyt telata. Se oli vähän aikaa etsys nyt kiinni ja siellä oli yksi tilaus tullut tässä välissä. Ja ilmoitin hänelle tosiaan, että se on myöhässä. En ole voinut tosiaan postittaa, koska on ollut tässä viikon kuumessa. Ja nyt se lähtee hänelle se pakkas. Mä laitan sinne vähän tarroja ekstrakseen ja muuta. Kiitos, että hän ei jaksoi odottaa. Koska mä laitoin, että saa peruuttaa tilauksen, jos haluaa. Tai sitten se tulee myöhemmin. Mutta tälleen. Joo, ja Janoma, niin siellä on nyt kahdellaista teetä. Siellä on se 8 lempeän tuulen tee. Ja sitten on tämmönen tää uusi, eli mikä se nimi oli? Mulla on tällainen tarve, mutta tää on se logo. Tossa on nyt 2, aina jo siinä. Eikö mulla siirtyy itse, että se näkyis? Joo, tää on tää kamera nyt tämmönen. No, olkoon se yllätys, te näette tuolta etsystä kuitenkin. Metsähenkiä kutsu, erikoisyrttiteeseen. Unio teet ulos jossain vaiheessa. Plus mä pistän siihen tämmöisen custom tee. Tee oma tee, custom tee tulee sinne.
Eli sieltä saa itse sitten valita, me laitetaan kaikki höysteet, mitä täältä löytyy, listaan, ja sieltä saa valita itse 4. Sitten jos laittaa maksaa euro enemmän, saa valita 5 ja euro vielä enemmän saa 6. Vähän niin kuin pizzan täytteet. Että mä voin täällä sitten tehdä niillä perusteella, että mihin sä haluut, minkälaista makua sä haluut, ja tälleen saat itse päättää. Tämmöisiä projekteja. Kiitos, että katsoitte videota. Muistakaa tilata kanava, jos ette ole tilannut. Ja ei mitään, kiitos teille. Saa lahjoittaa massia ja tuohon SKLn toimintaan, niin voidaan sitten tehdä syvällisempiä juttuja, tutkia näitä enemmän ja tälleen. Kiitos, että olette olemassa. Pidetään lippu korkealla. Se on morjens.